Joo, pikainen video, siinä on uusi näyttö. Se on varmaan joku 19 tuumaa. Sain ton isovanhemmilta. Siinä on HDMI to DVI, tai DVI to HDMI adapteri. Se on vähän tiukassa tossa, kun tää ottaa vastaan, mutta kyllä se sai vähän väännetty siihen. No se ei sinänsä haittaa, jos toi menee poikki toi johto, mutta mä veikkaan, että kun se kerran meni sinne, niin ei se enää sitten rikki mene. Mutta se on vähän hankala, kun toi adapteri tekee tosta niinku suuremman, niin siis tää keltainen osio. Sitten mä sain tän vanhan tietokoneen, tai ne osti uuden läppärin, niin tässä on tää vanha kone. Hetkinen, lukeeksi Windows 8? Joo, siinä on 10 kuitenkin asennettuna. Mä en tiennyt, että siinä on noinkin heittomerkissä hyvä näytöohjain. Mutta saa nähdä, mitä täällä sitten tekee. Toimiva kone se on, ja Windowsin siihen voisi toki uudelleen asentaa. Sitten näytetään täältä takapuolelta. Mä huomasin täällä semmosen jutun, että toi displayportti tai displayportti vai mikä tässä onkaan, niin on peitetty. Ja sit tää on peitetty, tää HDMI, niin ne käyttää tavallaan samaa runkoa, mut sitten siinä ei oo niinku noita liitäntöjä joko, tai sitten mä jopa pelkään, että siellä on ne toimivat liitännät alta, mutta se on BIOSilla tehty se muutos, että se ei toimi. Sekin voi olla hyvin mahdollista. Mut joo, siitä, jos tuohon SSD laittaa, niin siitä tulee vaikka hyvä mediakone, että se kovalevy siinä vetää eniten viimeisiään ja silleen, että kyllä noin muut niin varmaan on ihan päteviä, mutta toki tää on aika pieni kone, niin siinä on varmaan kans sitten se, että lämpö tekee huonoa, kun se on noin pieni kotelo. Ja siinä on noin näyttöpiuhat, niin DVI ja HDMI. Tietenkin sitten tossa, tai no tuossa molemmissa ei ole mitään liitäntää. Mut siinä on yhteensä 6 USBtä, varmaan kakkosia kaikki. Eniten mä oon innoissani tästä näytöstä, että tää on oikeesti aika hyvä. Mä veikkaan, että tää vois olla, joko tässä tulee mun kolmas näyttö, tai sitten mä vaan jätän käyttämättä telkkaria. Kun tähän sivulle on periaatteessa helpompi kattoa ja tää on mukavan pieni, niin jotenkin se on niinkun, sit se on jotenkin, mä oon kyllä sanonut monesti, että se on kivempi kattoa ylöspäin, mutta sit kuitenkin tuntuu, että sopii niin hyvin tähän setuppiin ja ei tarvinnut edes mitään adaptereita ostaa, kun siinä oli se HDMI-adapteri. Mut joo, semmonen. Ensi kertaa, se on moikka moi!